vaan hei, pallo liikkeelle. Älä puske! Aleksi, missä pelaa? Hyvä! Hyvä! Toi se laittaa! Me pitää! Ja itse nyt kun ei tuu ketään! Haltu, rauha, rauha! Hyvä! Hyvä! Ja mene! Kolmas hieno syöttö! Kohtaava maali! Olavi! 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 Lauko! Me Olavi Laukko! Olavi Laukko! Olavi Laukko! Ja Venni! Manu! Heti perään siihen vedon perään! Lähempää! Sitten Valkonen sama syke koko ajan, hei. Ihan koko ajan. Hyvä, hyvä paine. Nyt vaan puolustus heti ylemmäs. Mene Antto Brassille. Heti. Hyvä. Itse kävelee heti eteen. Emeli, älä karkaa niin kauas. Lähemmäs maaliin. Lähemmäs maaliin vaan. Rauhassa liikutaan jo. Noin. Loistava rintit! Vielä vielä! Yes. Emeli lähemmäksi auttaa, että pystytään kierrättämään siitä sinun kautta myös toisella puolella. Ja sit prässi! Prässi! Tää oli Antto, loistava syöttö! Ei meni. Hyvä Jokela, hyvä viimeistely! Niin laske pikkasen olemassa ja ota sen. Riittää, että syöt sen pallon siellä. Ettei se pääse maata pitkin syöttään ohi. Meni lähemmä sitä palloa nytten. Kaikki siellä. Hyvä yritys. Ja laskee. Emeli tai Topias peittää sen, ettei pysty maata pitkin syöttää. Hyvä. Jos Vesi on siinä Manu, niin sit siihen meiltä ottaa vähän ylempää. Hyvä juokso. Pallo liikkeelle! Hyvä! Pallo takaisin! Taas pudottaa Emeli! Hyvä Emeli! Ja syötetään Olavi syöttö! Syöttö! Ei, siellä on kolme punaista! Lyönti syöttö! Veti! Otta vaan! Emeli mieluummin lyhyempi, siellä oli kolme linjaa alhaalla. Vieni vielä jää syöttömaan, joo, etit sieltä puolelta syöttöpaikan. Aleksi muisto! Ota maali puolesta, taas on väliin. Hyvä on. Mene Anton! Mr. Mayor!
meillä on kaksi ylivoimaa. Hei! Jano viimeistely! Kokelo! Hyvin liikkeet! Hyvin luisto! Meillä oli kolme pelaajaa siinä. Kolme! Nyt ihan oikeesti jätkät. Haltu, haltu, rauha, rauha. Topias mukaan hyökkäykseen. Noi, nyt näyttää paremmalta. Nyt liikuta. Mene vaan, mene vaan, mene vaan. Hyvä. Ja vielä. Lenni, leveys nopeammin. Sä et voi jäädä sinne. Oma peliä. Älkää juosko kaikki maalia kohti. Venni tarjoo. Mieluummin. Tarjotaan se lyhyt. Meni reippaasti nyt, että me ollaan häviöllä. Ei oo kiire, mut kuitenkin ei kävele. Hiki, muista kiertää siitä jonosta, kuuluu just suoraan vastapalloon. Noin, ja mennään alle! Manu antaa! Olavi, Anton, Niki tai Emeli, messiä jonoon! Tehkää se jono, sopikaa kuka menee taakse! Menni jää siihen, jos tulee vetopaikka, niin vedä! Vetopaikalle! Hyvä on! Niki! Heti! Ei vietänyt poikki! Se oli maali! Jokela ihan oikein! Peli ei ollut vihelletty poikki, sä voit ampua tuolla. Ihan oikein! Siihen sen jälkeen kun jää. Heti kiinni äijät! Valkoinen hereille, ruvetaan pelaamaan omaa peliä jo. Anton, hei, tuu vaihtoon. Maaliana. Päästä vaan vielä koko joukkueena liikkeelle. Manu, katso sinut ympärille. Käänny. Manu! Hieno. Ei, tää on kovempi. Saat vielä, saat vielä. Olavi, oma kaista! Hyvä Manu, sä oot vielä! Vaan muistakaa pitää ne omat kaistat. Hyvä Topias. Ottavaa nyt. Ei tule sieltä. Ei tule. Seuraa Matias, se on sun pelaaja. Jätiin vähän ylö. Ei tehdä ihan kauheasti töitä tällä hetkellä. Peli on hei jäljellä ja me on nähnyt, että kun me pelataan, niin me ollaan aika hyviä. Hereille! Hei! Lenni! Vaihto! Vettaasti! Noin ja mennään! Lenni!
pitkä. Alle! Hyvä ja vielä! Hoita se! Noin. Ja nyt Venni, mene! Tarjoa Emeli! Syötöillä nytte! Topias Rauha, Niki oma kaistaa. Leveille, leveille, leveille! No. Hyvä yritys. Ja palataan, palataan! Jokaisen pitää ottaa nähdä pallo jo ja vastustaja. Niki! Topias. Jokainen rupeaa parantaa nyt. Vähän puhetta sinne kentälle myös. Ollaan ihan hiiren hiljaa. Älä karkaa, veli. Manu, pidä kaista. Manu. No nyt, nyt, nyt. Noi, ja nyt on, nyt on tilaa. Vähän nyt. Yhden Niki. Tauessa vaan, Venni. Täällä on hyvä maalivahti. Loksaa nyt jalakkaan. Kattokaa, missä ne punaiset on nyt. Omaa peliä. Tule Emeli! Hyvä Emeli! Alemmas vähän Venni! Niki! Syötöllä nyt! Tarjoa, Manu tarjoa!
vaan. Tuo vaan, tuo vaan, tuo vaan, tuo vaan. Pois, pää ylhäällä. Hyvä yritys. Hyväkkää mukaan kaikki. Hyvä oli yritys. Joo, ja palaa. Näitä lisää. Stop, jos, stop, jos. Katso, älä, älä. Ei vielä vielä ole vaan. Hei. Anna puhe. Hyvä. Keskikenttä mukaan hei. Puhe kumpi ottaa? Jätä vaan. Tää Manu nyt omille helppo. Noin. Nyt laitoin. Vieni liike heti, Manu. Kato. Pitää auttaa. Manu puhe. Ei pois. Hyvä veti. Hyvä veti, nyt oli parempi. Hyvä tila pois, kato mistä aukee. Manu, kato, älä mene eteenpäin. Hyvä. Meni mukaan siihen, älä joutottele. Noin. Meidän heittää. Loistavaa. Se aukee helposti, kun maltetaan tehdä se. Hyvä peli. Se maalille, älä vedä läpi niistä. Venni syö. Nopeesti alas, voi tulla pitkä. Hyvä kattu! Ilme vaan! Meni Manu vaan! Molemmat samalle puolelle, meni irtoon toiselle puolelle. Toiselle puolelle! Toiselle! Ja mennään! Ylös, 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 ylös! Hieno! Liikkeeltä, alas vaan! Alas vaan, ota! Menni! Hei! Nyt hereille! Ja nyt Valkonen heti sykkeellä, mennään! Hyvä Viljami! Kätsi! Venni! Jos on tilaa pelata ylöspäin, niin pelaa ylöspäin. Aleksi! Nopeasti pallo keskelle! Venni, tule ylemmäs, rakentaa sit peliä vaan nytte! Katsotaan molemmat puolet. Ja Emeli, noissa pitää niin kuin nopeammin harjoittaa se väli.
Joo, no! Me! Vielä, oma pelaa! Joo, apuja! Hyvä! Joo, Joona! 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 Joona!
Kekkosen. Huomasitteko, meitä oli kolme yhtä vastaan tuolla, me sekoittiin se pallo vastustajille. Helpommat syötöt, se oli Viljamilla oli hyvä tilanne. Penni tulee ylemmä rakentaa nyt sieltä, täällä jää makkaamaan. Tuosta mennä sinne kulmaa. Ville! Nopee kulma. Tapaturi kulma tää. Vente tekee maalit nyt sieltä jonosta. Hän ota siitä mikä tulee. Ei oo poikien anteeksi. Hyvä. Marjotti. Kasperi. Sattu kanto. Yeah.
Lähemmäs maaliin. Vähän niinku koko ajan. Se haistaa sen nyt roikuilla. Pistäkää pois. Peli poikki. Että joku tulee päälle ja sit pelaa sille pelaajalle, mistä se tuli päälle. Sen taakse. Yeah.
laitaan. Ota ihan laita. Nyt voi peräkkäin olla sinne edelleen. Näetkö, siellä on kaksi nyt? Paitsi jos 3-4 tippuu, nyt on enää yksi. Hyvä. Viljami, tyhjä tila pois. Kato, kuka tulee. Emeli, sinun pelaaja lähti. Sulla pitäisi olla tilaa. Emeli, jos tää lähtee prässään, niin silloin sulle tulee se tila. Joo, katot, että sulle pystyy syöttämään siihen. Puhukaa.